Sitten esittelyssä Helsingin keskuspuisto. Siis tää puistohan ei ole mikään puisto, vaan tää on Maunulan maja tonne. Siis tämähän on ihan metsää. Tää on ihan viidakko. Niin kuin näkyy. Ei tää niinku, tää ei ole puistoa koskaan nähnytkään. Mut pääsee aika rivakkaan niin oikaisemaan niin esimerkiksi keskustaa, jos haluaa. Täältä pääsee hyvin oikaisemaan. Ei tarvitse tuolla katuja ja teitä pitkin ajella. Tosiaan tää on ihan metsää. Siinä on muuten Maunula tossa vasemmalla. Katsotaan mihin mä päädyn. Mä päädyn varmaan siihen Metsälän tielle. No vaihteet ei oikein toimi. Täällä on hyvä polkea. Tää on kova tää todella kova tää alusta tässä jalankulu ja pyöräilyn alusta. Tämähän on siis ihan jotain hiekkaa. No niin hei, tänne päädyttiin. Nyt mä päädyin varmaan Maunulaan. Maunulaan vissiin ei päädy. En mä tästä varmaan En mä varmaan ajan Tässä on varmaan joku pelikenttä, voisin kuvitella. Ei ole. Voisiko tässä talvisi olla luistinrata? En ole muuten koskaan tällä hetkellä. Ruuskeasuoleen ajellessa ja ajellut jostain Länsi-Karjalasta keskusmetsän läpi. Laudan kappaleen se kiritettiin. No leikittää rauhaa. Kuka nyt ei rauhassa tykkäis? Olisi mennyt 3 risat. Joo, todella. Tää on olevinaan niinku puisto. Tää on kyllä keskuspuiston nimellä. Tää on, alkaa tuolta saatana stadionin, Olympiastadionin vierestä. Sieltä kaupungin puutarhalta. Niin. Ja tää päättyy niinku, mihin tää päättyy? Mihin hemmettiin tää päättyy? Eikä tuolla ollut toi vapaa-ottelija, mikä se jätkän nimi on? Musu. Kylläkäs tätä, katsokas tätä. Siinä on ihan kunnon. Mitä liian? Metsät. Joo, mä taisin tulla nyt. Joo, niin tulin tähän postipuiston nurkiin. Ei mitään, hei. 5 minsaa tuli poliisia. Voisinpa tiennyt, että mä olisin säästänyt muutaman minuutin mennessä.
Tuli nimittäin aika nopeasti. 5 minuuttia tuolta hautausmaalta. Kun mennessä tästä ajoin tonne vasempaan ja kiersin tuolta Maunulan. Ajoin Maunulan läpi. Jaha, sit pitäis ihan jokainen pyörätie ei ole kyllä Helsingissä sitten päällystetty asfaltilla, mutta ei mitään täältä tähän se on.